Jaha. Sunnuntai ja huviajelulla. Sähköpotkulaualla. Hurjastelemassa. Tää on mukava peli köyhälle. On edes jonkunlainen moottoroitu peli, että mikä viepi tuota... Mikä viepi äijää eteenpäin. Siinä. Vanhat laulut. 9.5. kello 11. Jone Peskarin soittaa, laulaa, laulattaa ja herättelee muistoja. Tervetuloa vapaa pääsy. Siinä on tuota... Parin päivän päästä tuota keikalla ollaan. Yksi monista keikkoista. Kiitos. Vaan Kuopion kaupungille. Kun olen ottanut keikalle meikäläisen. En ole tuommoisella vilikkuvillarilla en ole ikinä ajanut. Saataisi olla aika kivoa. Kivoa kyytiä tuommoinen, niin ei ole tullut ajettu. Ei. Mennään tuohon istuskelemaan vähän. Tai noin. Sama katso. Männistön tori. Ja tiellä on ollaan keikalla sitten tota... elokuussa. Sillä on täällä itse asiassa kansa esittämässä vanhoja lauluja. Vanhoja lauluja tiellä ja sitten tota seuraavana päivänä tuossa sillä samalla kiertueella niin on Snellmanin puistossa esittämässä Suomi Gospelin klassikoita. Ja joittaa omia biisejä tästä gospel-tuotannosta. Sielläpä ollaan sitten. Gospelin soitossa sitten. Että tälleen nämä niinku vaihtelevat. Välillä tämmöisiä maallisia biisiä ja sitten gospelia. Gospelia sitten. On sitäkin paljon. Ja kiva tuossa gospelista puheen ollen, niin olin tuolla poukamassa tällä viikolla silloin keikalla ja sitten se diakoni sanoi, että kun mä sanoin, että kyllä mä mielellä haluaisin lähteä kiertämään vankiloita myös tota, ympäri myös muualle kuin tänne Kuopio tälle, niin sanoi, että hänpä on lähdössä tuonne yhteen vankilaan, että lähdetkö mukaan kesäkuussa? Ja minähän sanoin, että enemmän kuin mielellään lähden mukaan. Että todellakin kiitoksia. Kiitoksia siitä Kuopio Evlut-seurakunnille ja diakoniatyölle sitä, että minun luotetaan sille, että ottavat mukaan meikäläisen sinne. Se on siellä soittaa gospelia ja sitten todistaa
myös omasta elämästä sille, että minkälaista se on elämä kristittynä. Että hieno homma. Tosi hieno homma. Sanotaanpa sinusta punkista muutama sana. Se on kevät edennyt siihen pisteeseen, että tuolla luonnossa nuo punkit suottaapi ruveta pikkuhiljaa heräilemme. Muistakin immeisit semmonen juttu, että kun kerrotaan näistä punkista ja näistä, että kyllä niihin kannattaa kumminkin suhtautua sille vakavasti, että jos niinku ajattelet, että ei ne minun tule ja muuta ja tälle. Ja tässä on elävä esimerkki tässä, että mä oon niinku luonnossa liikkunut toki aina ja tosi varovainen ollut sen suhteen, että muuten punkkien kanssa, että aina kun käyn niinku metässä ja tälleen ja tuolla, niin suihkun mennessä niin teen todellakin punkkisyyni. Tutkin niinku todellakin, että ei ole punkki päässyt nousemaan ja tuolle ja tälleen meikäläisessä. Ja viime kesänä punkki pääsi meikäläisen yllättämään, vaikka kuinka oli ollut niinku tämmönen tarkka siinä, että sen punkki siinä tehnyt ja muuta. Ja pääsi purasemaan ja sitten pääsi irtautumaan meikälästä. Ja sitten rupesin huomaamaan tuossa kesän mittaan, että mikä ihme minua oikein väsyttää. Ja siis väsytti aivan järkyttävän paljon. Ihan luokille löi, että mikä minussa oikein on. Sitten huomasin tuolla takarajassa tämmöisen kämmenen kokoisen ison musteman siellä. Tai vaimo huomasi siis, en minä. Ja sitten samman syssyni semmoisia mustia niinku pisteitä varmaan 30 ympäri kehoa, että mikä minussa, että syövät ja kaikki kävi tietysti mielessä, että onko se syöpä tullut meikäläisessä. No ei ollut syöpä. No sitten kun se piti tietenkin varmuudeksi, että nyt tässä nyt jotain outoa, että ja menin tuonne terkkariin, niin lääkäri teki siltä istumalta diagnoosin ja oikein diagnoosin. Jaha, teissä on hyvä herra, klassinen pitkälle edennyt porreoloosi. Ja sanoi, että voidaan toki ottaa testit, mutta kyllä tämä näyttää niin selvälle, että on. Ja otettiin testi ja oli ne vasta-aineet semmoiset ja oli porreoloosi. Ja sitten kuuden viikon tosi iso antibioottikuuri tuli kylkiäisenä ja sitten se toivottavasti saatiin häärittyä, että näin minä uskon, että nyt on tässä vuosi siitä, kun suurin piirtein se meikäläisen hiihely, se punkki. Niin hyvä, että se huomattiin, koska sehän on tosi pirullinen tauti, porreoloosi, kun se pääsee jyrrimään sille, että sitä ei, sit kun sitä ei tajua, että sinussa on porreoloosi, niin olokin oikeasti varovaisia siellä luonnossa ja tuolla rutalehikko. Se on yllättävän pikkuinen se punkki. Ja punkki on oikeasti Suomen vaarallisin eläin, hyönteinen. Mutta näin oli, oliko se akuutissa tai jossain, että missä oli kysymys, että mikä on Suomen vaarallisin eläin. Sitten ei ole suinkaan karhu eikä susi, vaan punkki. Ja meikäläisen se pääsi iskemään ja pääsi iskemään vielä silleen niin silleen, että tuli tää porreoloosi. Mutta täytyy vaan toivoa, että se on ohi. Tämmönen tapposi. Hengissä ollaan ja still going strong. Huomisesta ei toki voi tietää, mutta tänne menee hyvin ja se riittää. Tämmöstä. Eikä tässä. Minä jatkan kruissailua ja palaamme seuraavassa osassa. Moi!